Tämä onkin sitten se eduskunnan kirjaston niin kuin se kohtalon kysymys, että se lähtökohtahan on aina ollut se, että ollaan eduskunnan kirjasto, jonka kokoelmat ja aineistot ja palvelut on kaikkien käytössä. Ja tällä hetkellä mun mielestä, niin, tai itse asiassa aika pitkäänkin on ollut jo se kysymys, että miten me voidaan olla entistä parempi eduskunnan kirjasto, koska se on tämän kirjaston kuitenkin olemassaolon edellytys, että me ollaan tarpeellisia eduskunnalle. Ja jos nyt ajattelen sit tulevaisuutta, niin nythän on kiinnitetty ihan yleisestikin huomiota siihen, että lainsäädännön valmistelun tasoa pitää nostaa ja sen tietopohjaa pitää parantaa. Niin kyllä mä näkisin, että siinä on eduskunnan kirjastollakin rooli tulevaisuudessakin.